Sanasto ja semantiikka. Sanasto ei tietysti kuulu samalla tavalla kielioppiin kuin esimerkiksi morfologia ja syntaksi, mutta sanasto ilman muuta pelaa yhdessä morfologia ja syntaksin kanssa kielen rakenteen tasolla. Joka tapauksessa kielen historian kannalta sanaston historia ja muutos on aina kiinnostava ja tärkeä osa-alue, koska se tietenkin kertoo sitten myös yleisemmistä kehityskuluista. Latinan kielen sanasto ilman muuta muuttui niin kuin kaikkien elävien kielten sanasto. Se muuttui koko ajan sukupolvesta toiseen. Sanaston muutos on tyypillisesti sellaista, että siinä mennään sukupolvi kerrallaan. Uusi sanasto vakiintuu. Ihmiset on suhteellisen konservatiivisia käyttämään uutta sanastoa, niin se yleensä joku uusi sana ei tartu yksittäisen ihmisen eliniän aikana enää myöhemmässä vaiheessa kuin nuoruudessa, ja sitten pitää odottaa seuraavaa sukupolvea, että seuraava sanastollinen uudistus samalla domainilla pääsee tapahtumaan. Tämä on siis kaikkien kielten yhteinen tendenssi. No, mitä tulee klassiseen latinaan, niin sen sanaston te tunnette. Me ei nyt käsitellä sitä sen enempää eikä arkaistakaan latinaa. Se liittyy ylipäätään latinan sananjohtamiseen, joista on olemassa erilaisia esityksiä. Tämä esitys keskittyy nyt pääasiassa myöhäiseen latinaan tai ylipäätään puhutun latinan sellaiseen kehitykseen, joka parhaiten tulee näkyviin myöhäisissä teksteissä. Totta kai myös klassisessa latinassa oli koko ajan nähtävillä erilaisia variantteja, tyylillisiä variantteja, joista toisia sopi käyttää toisissa yhteyksissä, toisia taas ei. Klassinen latina pyrki myös selvästi välttämään tietyn liian puhekielisenä pidetyn sanaston käyttöä, joka sitten myöhemmin tuli kirjakielessäkin esille ja joka sitten tyypillisesti vakiintui romaanisiin kieliin, koska se oli ollut koko ajan ilmeisestikin se puhutussa kielessä käytetty sana. Klassisessa runoudessa, tai no sanotaan, että klassisen ajan runoudessa etenkin nähdään vaihtelua esimerkiksi verbien ferre ja portare välillä, joista ferre katoaa romaanisista kielistä tai romaanisiin kieliin tultaessa. Sen sijaan portare on käytännössä useimpien romaanisten kielten kantamista ilmaiseva verbi. Magnus oli klassisen latinan suurta, isoa, merkitsevä adjektiivi, mutta grandis alun perin suuremmoinen, mahtava oli puhekielinen variantti, joka sitten syrjäyttää Magnuksen tultaessa romaansin kielin. Magnus ei säily adjektiivina, se sen sijaan säilyy esimerkiksi espanjan substantiivissa tamaño, tai kokoa, tam, magnum, niin suuri. Niin kuten tuli jo viitattua, puhekieli suosii aina värikkäitä ilmaisuvoimaisia ilmauksia, eli metaforia. Ja kun jotain tiettyä metaforaa toistaa riittävän monta kertaa, se ei kuulostakaan enää niin raikkaalta ja tuoreelta. Ja ennen pitkää se korvataan jollain vielä eloisammalla ilmauksella. Ja tässä ei nyt, kun tuossa on tuo sana slangi-ilmaukset, tässä ei nyt todellakaan puhuta siitä tyypillisestä marmatuksen aiheesta, että nuoriso pilaa meidän kauniin kielen, sillä jokainen sukupolvi on aikanaan
ollut nuori ja innovoinut sanastoa. Sitä ei vaan sitten tyypillisesti tiedosteta. Mutta tällä tavalla tosiaan alun perin hyvinkin vulgaareista slangikonteksteista peräisin olevat sanat saattaa päätyä yleiskieleen. Mulle itselleni tulee aina mieleen tästä sana pössis, joka vielä vuosituhannen alussa enimmäkseen näyttää esiintyneen huumeiden käyttökontekstissa tai no, alkoholin käytössä myös. Ja lienee sukua sanalle pöhinä. No nyt on niin hyvä pössis, eiköhän lähetä laulamaan karaokea. Eli tässä se on jo irtaantunut siitä alkuperäisestä, ilmeisestikin alkuperäisestä päihdekontekstistaan. Ja sitten se voidaan tavata 2022 jo paikallislehti Alueviestin otsikossa. Punkalaitumen vahvuuksia on se, että meillä tuntuu olevan aika hyvä pössis. Olen nähnyt tämän myös Helsingin Sanomissa ja Ylellä. En valitettavasti tallentanut esiintymää. Ja sitten sanotaan nyt 20 vuoden päästä nämä samat ihmiset, jotka on tottunut käyttämään sanaa pössis tällä tavalla, on vanhainkodissa, ja sitten kun tehdään vanhainkotihaastatteluja, niin siellä tämä alun perin huumeiden käyttötermi on varsin yleistä kieltä, ja ehkä siinä vaiheessa alkaa tuntua sen ajan nuorison ja varhaisten keski-ikäisten mielestä jo vanhusten sanastolta, ja sitten keksitään taas joku jännempi ja rankimpi termi kuvaamaan vastaavaa asiaa. Esimerkiksi testa, joka tarkoittaa siis alun perin ruukkua, lähinnä siis sitä keramiikka-ainesta saviruukussa, niin siitä on tullut romaanisten kielten sana pää, italian testa, ranskan te. Se syrjäyttää sanan kaput siinä merkityksessään. Kaput kyllä säilyy sitten abstraktissa merkityksessä, eli johtajana, tai no, chef on tietysti nykyisin ehkä enemmän kokki, mestarikokki. Bukka, joka tarkoittaa nimenomaan pullistettua poskea alun perin. Siitä on tullut Italian ja Ranskan suuta tarkoittava sana. Latinan os häviää. Ja yleinen esimerkki tämän tyyppisestä muutoksesta on tämä sana caballus, joka puhutussa latinassa tarkoitti jotain aika kehnon tyyppistä hevosta, kaakkia, konia, ja se syrjäyttää sanan equus ja tuottaa romaanisten kielten hevossanat. Sitten on teknisiä termejä, tiettyjen erityisalojen sanastoa, joissa tietyt innovaatiot helposti syrjäyttää vanhempia sanastollisia ilmaisukeinoja. Siis jekur oli latinan alkuperäinen indoeurooppalainen sana, kun puhuttiin maksasta. Mutta sitten keittiöterminologiassa ficatum, eli siis viikunalla syötetyn hanhen maksa, syrjäytti myöhäislatinassa on alkuperäisen jekurin, ja siitä on peräisin useimpien romaanisten kielten sana maksa. Oma omituinen ryhmänsä on puheenverbit ja syömisverbit, siis tällaisia niin kuin ihmisen arkipäiväiseen kokemukseen vahvasti liittyviä tavanomaisia verbejä. Klassisen latinan loquii, katoaa. Tilalle tulee monia erilaisia slangityyppisiä, alun perin slangityyppisiä ilmauksia. Niitä nähdään
myöhäislatinalaisissa teksteissä garrire, garrulare, siis jutustella, fabulari, fabulas-sanasta iskeä tarinaa, jos tulee iberoromaanisten kielten puheenverbit. Parabolaaresta meillä oli jo puhetta, eli parabola merkityksessä vertaus. Tämä lienee jonkunlaista kristillistä slangia, koska Raamatussahan esitettiin tyypillisesti vertauksia ja ne sitten vitsikkäästi vertauksen heittämisen yhteydessä tuli vähitellen tarkoittamaan pelkästään puhumista ja siitä on nämä Italian, Ranskan puheenverbit peräisin. Tietyillä sardin kielen alueilla lähtökohtana on ollut kertoa, verbi narrare. Se on vaan siirtynyt toiseen deklinaatioon. Sama juttu syömisverbeillä. Klassinen esse, joka oli tietysti epäsäännöllinen verbi monilla tavoin, katoaa ja sen korvaa muut verbit, joko prefiksoidut verbit tai sitten esimerkiksi manducare, joka on siis pureskella, mässyttää alun perin. Siitä on jopa Romanian syömisverbi ammenkaa peräisin ja Ranskan manger, josta oletetaan, että Italian mangiare on lainattu. Ja sitten tietysti yleisimmät adjektiivit. Jos sanasto on yleistä, se on kaikkein alttiinta muutokselle, näin myös korvautuessaan. No tuo Magnus Grandis-asia mainittiin, Magnus katoaa, Grandis säilyy. Sen sijaan sitten pientä kuvaavien adjektiivien tapauksessa tilanne on moninaisempi. Eri romaanisiin kieliin periytyy hieman erityyppisistä adjektiiveista. Pieni adjektiivit. Vähäislatinassa on käytössä muun muassa minutus, pusillus, putillis tai putillus. Tuossa taitaa olla virhe ja siellä pitääkin olla vaan putillus, joka on siis diminutiivisanasta puttus, josta taidehistoriasta ehkä tiedät nämä puttot, joita esiintyy renessanssi- ja barokkimaalauksissa. Egerian itinerariumissa esiintyy pisinus, sitten pitinus, pititus, josta ranskan petit, parvus tosiaan katoaa kokonaan. Italian piccolon etymologia on hieman epäselvä. Siinä on täytynyt tapahtua jotain muutakin johtamista. Sen suoraa kantasanaa ei teksteistä tunneta. Joo, kaunis, bellus on tosiaan se, joka pulkerin syrjäyttää. Bellus, joka on siis alun perin diminutiivimuoto sanasta bonus, kaunis ja hyvä on monissa kielissä hyvin lähellä toisiaan semanttisessa kentässä. Niin tämä bellus-muoto jatkaa sit olemassaoloaan myös hyvän semanttisen kentän alueella. Siis bonus ja malus sinänsä säilyy, mutta ne osittain korvautuu sitten muilla muodoilla. Tuosta kaptiivuksesta puhutaan hetken päästä. No, nämä ei tietenkään ole ainoita mekanismeja, joilla sanasto muuttuu. Tai latinan, myöhäislatinan ja romaanisten kielten tapauksessa hyvin tärkeä motiivi on myös tämä fonologinen muutos, joka typistää tavurakennetta ja etenkin niitä sananloppuisia äänteitä. Ja tästä on seurauksena se, että monet sanat typistyy puheessa varsin lyhyiksi. Ne alkaa olla sit hyvin lyhyitä, etenkin Gallian alueen puhutassa latinassa
tavurakenteet on muuttuneet niin, että monet useampitavuiset sanat on muuttunut yksitavuisiksi. Äänteiden yhteensulautumisesta, diftongin yhteensulautumisesta johtuen monet sanat alkaa muistuttaa toisiaan, ja se on tietysti aina ongelmallista. Tämmöiset muodot, jotka jotenkin tuntuu muuttuneen kielessä liian lyhyiksi, niin niitä pyritään korvaamaan tai täydentämään jollain tavalla. Ja siihen on sitten monenlaisia keinoja. Tällaiset täydennetyt tai korvatut pidemmät tai foneettisesti laajemmat tai jollain tavalla voimakkaammat sanat säilyy paremmin. Ja se näkyy hyvin selvästi siirryttäessä latinasta romaanisiin kieliin. No, yksi tapa on tietysti pidentää sanaa joko prefiksoimalla tai suffiksoimalla. Suffikseista tyypillisiä, joita tässä käytössä on esiintynyt, on frekventatiivi ja inkohatiivi suffiksit. Niitä aletaan käyttää ilman niitä alkuperäisiä frekventatiivisia tai inkohatiivisia toistoa tai aloittamista ilmaisevia lisämerkityksiään. Ja vähitellen nämä suffiksoidut muodot syrjäyttää ne kantamuotonsa. Esimerkiksi latinan canere ei säily romaanisissa kielissä, vaan sen frekventatiivin muoto cantare on tullut romaanisten kielten laulaa verbin kantasanaksi. No, siinä on muutamia muita tyypillisiä yleisiä esimerkkejä. Substantiivien ja adjektiivien puolella diminutiivisuffiksi on näytellyt valtavan suurta osaa. Samalla se diminutiivinen lisämerkitys häviää enimmäkseen. Toki siis diminutiivi ei aina suinkaan tarkoita konkreettisesti pienentämistä, vaan jotain laveammin asian tienoilla olemista tai jotain tällaista epämääräisempää, abstraktia pienentymistä. Mutta se merkitys tosiaan häviää, ja tästä käytännössä muodostuu sanan pidennyskeino. Sana lintu, avis, on varsin lyhyt. Siitä diminutiivi avikellus tuottaa italian uccellon, ranskan laçon. Sana aurinko, sol, on hyvin lyhyt. Soolikulus, diminutiivi, jota ei kovin usein teksteissä esiinny. Sen täytyy olla ranskan soleil taustalla. Ja niin edespäin muita esimerkkejä adjektiiveista. Ehkä yleisin tämä adjektiivin vetus, vanha, korvaava diminutiivimuoto vetulus, josta sitten saadaan synkopeen ja palatalisaation kautta italian vecchio ja niin edelleen. Paljon myös muita suffikseja käytettiin. Arius, dilis, oosus on hyvin tyypillisiä, mukavasti sanavartaloa pidentäviä johtimia, ja niidenkään kaikkien merkitys ei sitten säily alkuperäisenä, vaan niistä muodostuu enemmän tai vähemmän sanan pidentyskeinoja, samoin kuin tuosta diminutiivista. No, sitten myös prefiksit on tietysti toinen tapa. Jatketaan sanaa myös alusta. Eli tämä syödä verbi eesse, edere, korvaantuu käytännössä puhekielessä com edere muodolla, ellei sitten korvaudu ihan eri verbillä manducare. Iberoromaanisissa kielissä on saatu syömisverbi comer tätä kautta. Egerialla esiintyy paljon per-prefiksiä,
persubire, perdiscoperire. Siis taustallahan on alun perin verbi aperire, siis avata. Sitten obperire, eli operire on sen vastakohta, eli peittää. Operire on tietysti myös peittää. Discoperire on tietysti sitten sen vastakohta, eli paljastaa joku. Ja sitten perdiscoperire on, mikäli ajatellaan, että sillä per-prefiksillä on joku olennainen merkitys tässä, niin perin juurin paljastaa joku asia, mutta käytännössä egeria käyttää tätä ainoastaan niin paljastamismerkityksessä. No, niin kuin kaikissa asioissa oppineet tai vaillinaisesti oppineet kielenkäyttäjät turvautuu toisinaan hyperkorrektismeihin, joista hyvin kuuluisa esimerkki on se, että verbin applicare, joka siis tarkoittaa yleensä laivasta puhuttaessa rantautua, sen asemasta käytetäänkin tämä simplex pro composito muotoa, eli sitä yksinkertaista muotoa plicare, joka alun perin oikeastaan tarkoittaa kääntää, mutta sitä käytetäänkin sitten tuossa rantautua, saapua johonkin merkityksessä, ja siitä on peräisin Espanjan liikeverbi saapua johonkin, tulla johonkin. No toki applicare oli myös alun perin olemassa oleva verbi, joka esiintyy Vergiliuksella, mutta siellä se motiivi on tietysti ehkä enemmänkin runomitaan tai arkaismin motivoima. Niin, tosiaan liikeverbit on yksi tällainen ryhmä, joka kokee paljon variaatiota tai paljon korvaamista myöhässä latinassa sen takia, että ire, eli tämä geneerinen kulkea, mennä verbi, on niin lyhyt. Sen verbimuodot on tyypillisesti yksitavuisia, esimerkiksi imperatiivi yksikön toinen persoona oli klassisesti i, joka on tietysti aivan toivoton puhekielessä. Sen takia yleensä käytettiinkin jotain ad ire tai muita täsmentäviä prefiksiverbejä, mutta hyvin varhain se alkaa jo korvautua muilla kulkemista kuvaavilla verbeillä. Vaadere, siis vaeltaa, alun perin ambulare, kävellä, käveleskellä. Ja Raamatun käännöksissä se imperatiivi onkin aina vade, ei enää i. Mutta vähitellen myös ne muut ire-verbin taivutusmuodot korvautuu. Esimerkiksi italian mennä-verbin taivutusparadigmassa esiintyy näitä molempia muotoja, molemmista verbeistä, vadere ja ambulare verbeistä tulevia muotoja. Io vado, noi andiamo, jossa siis andiamo oletetaan olevan peräisin ambulaaresta. Samoin Ranskassa. Je vais, nous allons. Ja kuten sanottu, myös monia muita verbejä esiintyy teksteissä. Plicare, jungere, se, josta italian giungere, saapua johonkin, liittyä johonkin. Ja sitten esimerkiksi arripare, jossa siis ripa, ranta, on suoraan kantasanana. Tarkoittaa siis rantautua. Hauska vertauskuva tietysti tässä ihmisistä, kun alkuperäinen ajatus on, että laiva, alus rantautuu. Ja siitä on peräisin Ranskan, Italian, Espanjan verbit arrivere, arrivare, arrivare. Mutta sitten myös ihan yksittäisten lyhyiden sanojen kohdalla on havaittavissa, että se lyhyys on saattanut olla ongelma. Vir korvautuu romansin kieliin tultaessa muilla sanoilla, esimerkiksi homo-sanan taivutusmuodoilla.
vir ei esiinny enää romaanisessa kielessä. Tot, siis, niin moni korvautuu muodolla tantii, eli joka on oikeastaan niin kuin adjektiivinen, moiset, niin suuret. Diu häviää ja korvautuu erilaisilla useamman sanan liitoilla, esimerkiksi longo, tempore. Toi konjunktio ut on myös tietysti foneettisesti hyvin mitätön ja myöhäislatinalaisissa teksteissä yhä useammin sen finaalisessa merkityksessä ainakin esiintyy alun perin adverbinen kvatenus. Oma lukunsa on kokonaan adverbit, prepositiot, konjunktiot, jotka tietysti on noin niin kuin etymologisesti sukua muutenkin toisilleen. Niitä pidennetään ja vahvistetaan kautta koko latinan historian. Myöhäislatinassa se vaan tulee teksteissä selvästi esille. Esimerkiksi ab ante, josta tulee italian avanti, eteenpäin tai edessä. De ab, italian prepositio da, de intro, italian dentro, ja näitä on lukemattomia variantteja, joista vain osa on sitten vakiintunut nykyisiin standardikielimuotoihin. Varhaisessa romaanisessa kielissä esiintyy hyvinkin villejä muotoja. Ranskan eri varianteissa on tuhansittain erilaisia kombinaatioita, ja Italiasta ehkä räikeimmät tapaukset on, josta itse pidän kovasti, perciò che, kausaalinen konjunktio, joka on rekonstruoitu koostuvan noista tietyistä in per ecce hoc quod sanoista, tai sitten conchos ja cosa che, konsessiivinen vaikkakin, quomodo ecce hoc sit causa quod. No tietenkään näitä tämmöisiä kasaumia ei missään teksteissä esiinny, näitä quomodo ecce hoc sit causa quod, vaan on vain fonologisen kehityksen perusteella rekonstruoitu, että näistä sen täytyy olla peräisin. No siis lähinnä keskiajan Italiassa esiintyviä muotoja. Myös pleonasmi voidaan laskea tähän samaan ilmiökenttään, eli käytetään useampia samaa tarkoittavia sanoja, vaikka faktisesti yksi sana riittäisi. Tämä on tietenkin puhekielelle hyvin tyypillistä. Intus, penetrare, tunkeutua sisään, vaikka pelkkä penetrare riittäisi siihen. Ante preparatus, etukäteen valmistautunut. Foras ex ire, pelkkä ex ire riittäisi kuvaamaan ulos menemistä. Ex-prefiksin merkitys siinä onkin ehkä sitten heikentynyt. No joo, näitä tupla-adverbeja, joista olikin jo puhetta edellä, niin esiintyy tum, deinde, itaque, ergo, ja Egerialla etenkin on paljon konjunktioissa konjunktiokasaumia, kun hän haluaa sanoa et ja, niin hän ei käytä pelkkää et-muotoa, vaan käyttää esimerkiksi neknoon et, tai jopa neknoon etiam et. Neknoon tietenkin kumoaa toisensa ja vahvistaa sitä et-sanaa, eli ne sitten voisi ajatella, että ne on tapoja ilmaista rinnastusta vähän korostuneemmin silloin, kun pelkkä ja-sana tuntuu liian mitättömältä. Suomessakin laitetaan mielellään väliin sekä tai samoin myös.
No joo, adjektiivien analyyttinen muodostuskeino romaanisissa kielissä ja hyvin myöhäisessä latinassa on tietenkin tuo mente, joka on siis mens-sanan alun perin ablatiivimuoto, cegamente, espanjan ciegamente. Kai tätäkin voidaan pitää saman sananmuodostustendenssin ilmentäjänä. Yhdyssanojahan latinassa ei kovin paljon virallisesti esiinny, mutta puhekielessä ne todennäköisesti on olleet yleisempiä. Niillä on kaikkina aikoina tilapäismuodosteen leima. Ne on vitsikkäitä, puhekielisiä, ei yleistä vakiintunutta sanastoa, pois lukien jotkut aivan vakiintuneet tekniset termit, esimerkiksi aqueductus, akvedukti tai terremotus, maanjäristys, jotka saatetaan joskus kirjoittaa siinä muodossa, että niiden alkuosa ei ollenkaan taivu, mikä tietysti tarkoittaa sitä, että ne on vakiintuneet hyvin tiukoiksi sanaliitoiksi. No, romaanissakaan kielissä yhdyssanoja ei kovin paljon käytetä, mutta käytetään kuitenkin epäilemättä enemmän kuin latinassa. Niilläkin on romaanisissa kielissä edelleen tilapäismuodosteen leima, vaikka osa niistäkin on sitten teknisinä termeinä vakiintuneet. Ja tietenkin latina lainasi koko ajan sanastoa muista kielistä. Me on nähty jo moneen kertaan kreikkalaista lainasanakantaa. Sieltä on tullut muutamia tai monia hyvin yleisiä keskeisiä sanoja, jotka on päätyneet sitten latinan ja sitä kautta romaanisten kielten ydinsanavarastoon. Esimerkiksi tuo kolapus, italian colpo, ranskan pu, klassisen latinan ictus häviää kokonaisuudessaan. Sitten on näitä suffikseja, joiden alkuperä on Kreikassa, jotka on myös kätevästi toisinaan sellaisia, että ne pidentää mukavasti sanaa, joten ne täyttää myös sitä sananpidennysfunktiotaan. Issa on kätevä kuvaamaan naispuolisia toimijoita, abbatissa, profetissa, duukissa. Mutta kaikkein yleisin Kreikasta peräisin olevan johdin on tuo verbijohdin idzare, baptizare. Ja tämä on myöhäislatinassa ja keskiajalla aivan verrattoman yleinen sanan johdin muoto, myös sitten syntyvässä tieteellisessä latinassa. Myös keltistä lainattiin alun perin sanoja ja sitten myöhäislatinassa kansainvaellusajalla niin alettiin lainata yhä enemmän germaanisista kielistä. Sitä sanastoa kyllä sitten riittää. Lopuksi vielä käsitellään semantiikkaa, siis siinä mielessä, että latinan sanastossa on havaittavissa tietynlaisia laajempia semanttisen muutoksen trendejä, joista yleisempi on muutos abstraktista konkreettiseen. Esimerkiksi sana virtuus, joka siis klassisessa latinassa tarkoittaa kuntoa, hyvettä, tulee kristillisessä latinassa tarkoittamaan jumalallista voimaa. Mutta se saa myös hyvin konkreettisia merkityksiä, kuten esimerkiksi enkeli, sitten lopulta kirkko, joissa se jumalallinen voima manifestoituu. Pacare on klassisessa latinassa lepyttää, mutta se saa sitten merkityksen hyvittää kautta merkityksen maksaa. Ja siitä on siis rahallisesti lepyttää ja hyvittää joku. Italian pagare, ranskan payer, espanjan pagar. Repositio, abstraktisanan säilyttäminen, siitä saadaan sana varasto. Mansio, pysyminen, abstrakti oleskelu, siitä tulee majatalo ja lopulta talo, ranskan maison.
eksamen. Sillä on alun perin sekä abstrakti että konkreettinen merkitys. Abstrakti merkitys, testi, koe on säilynyt vain, ei ole säilynyt romaanisiin kieliin, niihin on säilynyt ainoastaan konkreettinen merkitys, eli parvi, käytännössä yleensä mehiläisparvi, italian shame. Sen sijaan esiintyy kyllä vastakkainen tendenssi niin konkreettisesta abstraktiin. Se on harvinaisempi, mutta se esiintyy. Ja tietysti tässä nyt voidaan sitten kysyä, että mistä tämä kaikki johtuu. Että johtuuko tämä siitä, että Rooman valtakunta taantui ja ihmiset muuttuivat yksinkertaisemmiksi? No näin ei varmastikaan ole, vaan tässä on enemmänkin kyse siitä, että minkälaisia tekstejä meiltä on säilynyt. Meiltähän ei ole säilynyt esimerkiksi filosofisia tekstejä myöhäislatinasta kuin ihan kourallinen. Sen sijaan on säilynyt paljon kaikenlaista käytännön tekstiä, maanläheisiä opaskirjoja ja kuvauksia, joissa luonnollisesti sitten samasta sanasta epäilemättä aiemminkin esiintyneistä varianteista, niin käytetään niitä konkreettisempia muotoja. Eli tämä on osin näköharha. Ja mistä todistaa juuri se, että myös siirtymiä konkreettisesta abstraktiin on havaittavissa. Esimerkiksi fokus. Siis, klassisessa latinassa tarkoitti alun perin liettä, siis se, missä tuli palaa. Ja se siirtyi tarkoittamaan sitä tulta, ja siitä on romaanisten kielten sana tuli peräisin. Ignis katoaa. Captivus, josta jo mainittiin edellä, tarkoitti siis capere-verbin pohjalta johdettuna merkitystä vanki tai joku, joka on otettu vankeuteen. Ja se tuli sitten tietynlaisten ajatuksellisen akrobatian seurauksena tarkoittamaan kurjaa ja huonoa. Italian adjektiivi cattivo, huono, on peräisin siitä. Kiinnostavampia on ehkä nämä verbit, jotka on päätyneet romaanisten kielten yleisten verbien taivutusparadigmaan sisälle, niin sanottuihin supletiivisiin taivutusparadigmoihin, jossa osa alkuperäisestä muodosta on korvautunut näillä muodoilla. Eli sedere, istua, olla siis jossakin tilassa. Egerialla illa valle ubi sederant filii Israel. Se laakso, jossa sananmukaisesti istuivat Israelin pojat, siis Israelin kansa. No, siinä ei tietenkään tarkoiteta nyt sitä konkreettista istumista, vaan tarkoittaa olla jossain tilassa, olla jossakin paikassa, pysyä jossakin. Ja siitä on tullut Espanjan ja Italian olla-verbin paradigman osa. Espanjan olla-verbi ser tulee tiettävästi sedere-verbistä ja Italian sei on myös oletettavasti istumista tarkoittavasta verbistä. Sen sijaan stare, seistä, on myös tarkoittanut jonkunlaista jossakin tilassa olemista. Esimerkiksi Arnobiuksella esiintyy in dubio stare, eli olla epäluulon vallassa. Ja tästä on esimerkiksi Italian verbin kestomuodon apuverbi peräisin. Sta scrivendo on kirjoittamassa, siis seisoo kirjoittaen sananmukaisesti. Espanjassa taas on koulukielioppien mukaan kaksi eri olla-verbiä, joista tämä ei-pysyvää ominaisuutta, tilapäistä ominaisuutta kuvaava verbi estar on tietenkin latinan seistä verbi. Eli esimerkiksi estoy cansado, olen väsynyt, sananmukaisesti seison väsyneenä, kun taas esse olla verbistä peräisin oleva muoto kuvaa sitten jotain sellaista ominaisuutta, joka on pysyvä jotenkin henkilön identiteettiin tai asian ominaisuuteen liittyvä ominaisuus. Esimerkiksi soi finlandes, olen suomalainen. En voi lakata olemasta kovin helposti suomalainen, mutta sen sijaan lakkaan hyvin helposti olemasta
väsynyt, kunhan lepää kunnolla.